Konecranessin design-prosessi alkaa asiakastarpeen ymmärryksestä. Tämän käyttäjäymmärryksen tuominen kehitystoiminnan alkuun, niin se on yksi meille todella vahvoista muotoilun alueista. Teollinen muotoilu on erittäin tärkeässä roolissa Konecranessin tutkimus- ja kehitystoiminnassa. Se parantaa tuotteiden tehokkuutta ja käyttäjäystävällisyyttä. FH-nosturiohjaamojen suunnitteluprojekti käynnistyi, kun havaittiin tarve uudistaa Konecranessin nosturiohjaamosarja. Uudessa nosturiohjaamossa tämä kuljettajan työympäristö on parantunut huomattavasti aikaisempaan verrattuna. Esimerkkeinä voidaan mainita uudet käsikonsolit. Näissä uusissa käsikonsoleissa toiminnot ovat sormien etäisyydellä ja ne on sijoitettu sillä tavalla loogisesti työprosessiin nähden. Näkyvyyden parantamiseen siihen kiinnitettiin todella paljon huomiota. Rakenteet muotoiltiin siten, että näkyvyys on optimoitu kuljettajalle. Myöskin materiaalien valinta ja sisäverhoilun muotoilu ylipäänsä on uudistettu. Usean eri nosturityypin tarpeiden kattaminen toi poikkeuksellisen haasteen tälle projektille. Tämä haaste kuitenkin voitettiin läpikäymällä kunkin nosturityypin käyttötilanteet ja työtehtävät. Myös erilaiset henkilöt ja käyttäjät huomioitiin tekemällä heistä profilointia. Uusi FH560 ja FH550 nosturiohjaamo onkin suunniteltu näihin vaatimuksiin nojaten. Konecranes on nostolaitealan edelläkävijäyritys. Toimintaa on 47 eri maassa ja toimipisteitä maailmanlaajuisesti noin 600. Konecranessin tuotteisiin kuuluvat erilaiset nostolaitteet manuaalikäyttöisistä käsitaljoista satama- ja telakkanostureihin.